Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videoon. Se on Demoninen täällä ja tällä kertaa kaikki vuoden 2021 UMK-kilpailijat. Muun muassa jo viime vuoden voittaja, joka on tänä vuonna mukana, Aksel. Morjesta. Moi. Sen lisäksi mukana meillä on Oscar, Ilta, Danny, Laura, Blind Channel, Teflon Brothers ja Pandora heidän kanssaan. Kilpailuna meillä on vastaa tai poistu. Tilanne on hyvin yksinkertainen. Mä kysyn kysymyksiä, artisti vastaa kysymyksiä, artisti kun ei pysty vastaamaan kysymyksiin, artisti poistuu. Näin. Pistä sä kommentteihin se, kuka sun mielestä on tämän vuoden Euroviisu edustaja Suomelta, joka näistä UMK-kilpailuista valitaan 20. helmikuuta. Aika mennä meidän vastaa tai poistu kilpailu pariin. Säännöt on ymmärretty. Kyllä. Aksel, ilma partaa vai parralla? Parralla. Hyvä valinta. Mitkä asiat valvotuttaa? Videopelit ja maailman huolet. Minkä olympialajin olisit valmis korvaamaan, jotta e-urheilu olisi olympialaji? Nyt täytyy sanoa. Ampumahiihto. Terveisiä kaikille ampumahiihtäjille. Jaa, e-urheilu on talvilaji. Käy järkeä, sisäpeli. Oudoin WhatsApp-ryhmän nimi, jos sä oot mukana. Suomen Gambinaliitto. Suomen kaupunki, jonka poistaisit kartalta ihmisineen. Lahti. Ootko ollut useammin erossa jättävä vai jätetty osapuoli? Jätetty. Kuka on pyytänyt yhteisbiisiä, mutta oot kieltäytynyt? Sitten jos jäätyy, täytyy poistua. Lukas Leon, en perseä kieltäytynyt, mutta se oli enemmän niinku, ei ollut mun käsissä siinä hetkessä. Kuka on ylimielisin tämän vuoden UMK-kilpailijoista? How does Finland-Sweden rivalry show up in your group? Not at all. Not at all. They don't dare. Yeah. I bet that's the reason. Nah, but for honestly, we have the best, even though we are somehow singing a song about communication and how difficult that can be. And especially for Finnish people, yeah. in this song at least. But I think we have a really good communication and we are sharing the same idea about this collaboration between Sweden and Finland and the UMK and everything. So we are the best of friends, don't worry. Voli, lempieläin. Koira. Paras talvilaji. Hiihto. Kouluaine, josta sait kympin. Music. Hölmöin ostos, jonka oot tehnyt. Mä ostin jotain Hongkongista jotain pulperia. Mä en tiedä oikein. Oudoin dokumentti, jonka oot katsonut. Well, I have to leave him. Mitä asiaa kadut? Tähän penkkiin istumista. Mikä on huonoin UMK-kappale, minkä tiedät? Huono UMK-kappale. Ehkä mä poistan, mä en halua pissaa tätä. Yes, kiitos. So Laura, you have represented Estonia in Eurovision twice. What made you apply as a Finland representative this year? Well, I've been living here for a while. And last year, as I was part of the international jury and I gave the points to the UMK's finalists. So I just fell in love with the show, with the production, with the people. And I kind of pulled my courage together and sent my song for UMK. And it happened. Okay, Laura, what can't you live without? Food. How much does your outfit cost? 100 euros. Last time you Googled yourself? Today. What did you Google? How many clicks I have on the song. What is the meanest text message you have ever sent? Oh. Time is... I think I have it. Oskar, montako sisarusta sulla on? 2. Unelma ammatti, jos musa ei ole vaihtoehto? Muotoilija. Mistä sait jälki-istuntoa koulussa? Ryykistä. Minkä ikäisenä haluaisit eläkkeelle? Kyllä, muutama vuosi. 3-8. Mainitsit tilanne, jossa oot ollut ahne. Viikkorahat meni pulliin. Montako kesäkumia menee kesässä? 0. Huonoin fanilahja, minkä oot saanut? Oma levy. Oma biisi, josta pidät vähiten. Pidän vähiten? Vitsi, pitäis varmaan jotenkin nopeasti vastata. Jos ei pysty vastaamaan, pitää poistua. Mitenkä Ilta, kelle mä soitan on sun UMK-biisi? Tästä nyt luonnollista on kysyä, että kelle sä soitat, kun sua alkaa jännittämään ennen keikkaa? Mä en yleensä soita kellekään ennen keikkaa. Mä tarvin yleensä semmosen niin kuin puff-olon, mutta jolle mä soittaisin vaikka keikan jälkeen, niin olisi ehkä mun, tällä hetkellä mä sanoisin äiti. Ilta, paras kesäkaupunki. Hanko. Mikä on pelottavin asia, mitä oot tehnyt?
karannut ikkunasta, äiti ei tiennyt ja pelotti, että se suuttuu. Mikä on tyhmin asia, mihin olet joskus uskonut? Joku huijas mulle joku, että tyyliin Florida on Espanjan pääkaupunki. Kenen suomi-artistin kappaletta et suostu laulamaan karaokeessa? Aikuinen nainen. Pisin ryyppöputkesi. Nimeä kaverisi, josta pidät vähiten. Mäyräkoira. Yksi mäyräkoira, kenet mä tunnen. Nimeä se. Tai pois. Mauri. Montako seksikumppania sulla on ollut elämäsi aikana? Flight Channelin Niko. Unelmien lomakohde. Lappi. Mikä ruumiin osa on mielestäsi viehättävin? Silmät. Eläinlaji, jonka voisi poistaa maapallolta. Hyttyset. Huonoin tubettaja, minkä tiedät. Sorry, nyt jäät. Se ruotsalainen PewDiePie. Eikä ole! Kaveri, jonka puoliso voisi ottaa itsellesi. Nyt on kyllä paha olta setkin. Sulla ei ole puoliso. Ei oo. Tässä kautta en keksi. Sulla on pakko pois. Danny, lempiruoka. Kyllä, se on kalaruoka. Mikä asia saa sut välittömästi vihaiseksi? Epäoikeudenmukaisuus. Minkä nimen antaisit lapsellesi? Olen antanut jo nimet. Danny, tapa, josta sun pitäisi päästä eroon. Negatiiviset ajatukset. Onko susta koskaan otettu alaston kuvaa? Ei vielä. Minkä ikäisenä kokeilit tupakkaa ensimmäisen kerran? 7-vuotiaana. Mitä tekemäsi asiat koskaan paljastaisi puolisollesi? Avioeroa. Ketä Suomen Euroviirissuartistia ei olisi pitänyt päästää viisuihin? Nuku pommiin tai joku tämmöinen vastaava. Viimeinen kysymys. Nimeä henkilö, kenet olisit valmis uhraamaan Euroviisuvoitosta? En ketään. En olisi valmis uhraamaan ketään Eurovisio-voitosta, koska se on vain hetkellinen tapahtuma, joka tapahtuu yhtenä iltana ja sen jälkeen se unohtuu tulevien Eurovisio-kilpailuiden alle. Hyvä yleisö, meillä on elämää nähnyt mies itse filosofi tuolissa. 10/10 kysymystä, mä en pysty tuosta tuomitsemaan yhtään kysymystä ohitse, onneksi OK Danny. Kaikki UMK-artistit on katsottavissa Yle Areenassa, joku näistä upeista artisteista tulee olemaan meidän Euroviisu-edustaja 2021.